ollut vielä kaikki. Jos tilaat nyt, saat toisen pestriä karkottimen kaupan päälle. Juuri niin. Ja sovelta aina yhtä hyvin kuin päivänä, jona kokeilit niitä. Tässä tämä on tämä meidän kanavatarjonta. No nyt alkoi pätkiä. Metsiläsi. Uusi L'Oreal-pari Miss Maailma. Hetki sitten näkyy kolmonen nyt katos. Tukka tuuleen. Ja nyt taas näkyy. Tämmöisen tämä on välillä näkyy, välillä ei. Äläpä tämä näkyy.